Terve. Terve. Ollaanko tavattu? Ei, missä? Oot siellä se uusi ohjaaja? Joo, uusi työpaikkaohjaaja. Jyri. Joo, Tarvi, terve. Ootko ollut pitkään täällä? No, onko tää nyt toinen 3. viikko? Joo. Aika paljon on kyllä, että me on ammatinvaihtaja ihan tullut toisesta jutusta. Sille on meidän työelämässä ollut, mutta että tää on kyllä aikamoista tää. No hyvin sä oot ainakin oppinut noin henkilösuojat ja käytön. Joo, niistä meillä on ollut puhetta kyllä tuolla. Joo. Se on yksi tärkeimpiä asioita meillä täällä. Joo. Täällä kun ei ole nyt tätä kahvia, niin me voitaisiin tänään harjoitella kahvinkeittoa. Onko tuttu juttu? No, siitä on ollut, meillä oli semmoinen ihan lyhyt lähiopetusjakso tuossa alkuun, niin siellä kyllä puhuttiin, että tämä kuuluu niin myöskin tähän. Käytiin semmoinen perusjuttu läpi koulussa. Mutta että siellä sanottiin, että näitä laitteita on aika paljon erilaisia, että pitää sitten jokaisessa työpaikassa niin oppia. Joo, se on justiin, mekin on monessa paikassa ja aina nämä on vähän erilaisia. Meitä kun on tässä työporukossa 10 normaalisti, niin silloin ollaan keitetty ihan täyskeittimellinen kahvi. Katsotaan kohta sitä. Ja sittenkin muistiinpanoja. Joo, minä vähän laitan, kun tulee niin paljon uutta, niin minä muistissa. Joo. Tänään kun meillä on toi Tiina ja Pekka pois, niin tänään keitetään vaan 8 kupillista. Niin, että se voi vaihdella? Joo. Että aina katsotaan paljon porukkaa ja sen mukaan keitetään, niin ei hukata raaka-aineita. Okay. Käydään nämä laitteet tarkemmin ihan kohta, mutta katsotaan ensiksi ihan se keittoprosessi, kun meillä on ne Mokkamasterin alkuperäiset englantilaiset ohjeetkin täällä, mutta sitten niistä on tällainen suomennos. Ahaa. Tämä on paljon selkeämpi. Te olette koulussa katsonut näitä prosessikaavioita. Niin... No joo, oli silloin kyllä jo, tutustuttiin ihan, mutta se oli hyvin nopea. Joo. Tässä alussa meillä on toi suodattimen laitto tuohon suodattimen pidikkeeseen ja sitten siihen poroon. Ja ne porojen määrä riippuu siitä keitettävän kahvin määrästä. Lisätään se vesi, eli nyt sitten kun on 8 juojaa, niin 8 kupillista ja normaalisti 10 kupillista 10 juojaa. Ja tässä Mokkamasterissa on sellainen homma, että täällä on sellainen mittalusikka tälle kahville. Niin tää vastaa niin kuin 2 kupillista aina yksi tällainen mittalusikka. Joo. Eli 4 lusikallista 8 kupillista. 4, 8, joo. Joo. Niin, ettei 8, 8, 4, joo. Joo. Niitä on sellaisia pienempiä, missä sitten tulee niin, no sitä meidän koulussa, mitä oli sellainen, joo. Joo. No sitten kun on vedet ja ne porot paikallaan, niin sitten laitetaan prosessi käyntiin täältä virtanappulasta ja sitten lämpölevy päälle tästä toisesta nappulasta. Joo, mutta lämpölevyä ei ollut siellä. Joo. Joo, koulussa. Niin, eikö tämä ole sinun mielestä kanssa aika selkeä vai pitäisikö tätä kertailla tästä? No, katsotaan, jos se nyt... No minä tiedän, että se on nyt täällä. Onko näitä mitään muita, mitä tässä muuta, onko nämä sitten... Joo, siellä on nyt joskus ihmiset haluaa vaan tehdä. Niin siihen on eri ohjeet olemassa. Se pitää, joo. Mutta sitten on nämä laitteen osat, eli pannu. Ja sitten on tämä pohjuri. Se laitetaan aina, se on vähän tiukka. Sinne lupsahti. Ja tämä on nyt sitten valmis kokonaisuus tähän alle. Sitten seuraavaksi on tämä suodattimen pidike. Se laitetaan tähän pannun yläpuolelle. Sitten on tämä vesiosan kansi, eli vesi pitää laittaa tietysti ensiksi tuonne ja sitten vasta kansi päälle. Ja suodatin pidikkeen päälle tämä kansi. Joo, mitenhän tuon toi? Näinköhän minä osaa tuon koota ihan. No, tässä oli siis tämä vesiosan kansi. Joo. Suodatin osan kansi. Nämä ei käykään edes väärinpäin, kun nämä eri muotoja. Ja sitten on täällä suodatin pidike. Tämä kansi tähän pannuun, joka on aika tiukka ja pannu. Joo. Ja siellä voisit nyt kasata sen silleen, että laitetaan nyt saman tien sitten se suodatinpussi täältä
paketista tuohon pidikkeeseen ja porot siihen. Joo. Ja 8 keitetään ja äsken huomasin, että sä teet tuonne muistiinpanoja, että sä voit sieltä vähän varmistaa niitä. Joo, kyllä. Se nyt ensin, että se laitoit tän, niin tällaista aloitetaan. Joo. Se on vähän, Mikä se ohjuri oli tää? Joo. Se on vähän tiukka. No on se vähän. Se pantiin. Ja Nyt. Mikäs tää? Tää oli se... Suodattimen pidike. Joo. Niillä on vähän eri nimityksiä. Niin, koulussa oli vähän eri niin. Onko tää sitten siihen vai? Joo. Joo. Ja siitä taitetaan ne reunat. Sekin on tuossa ohjeistuksessa toi kuva. Joo. Mistäs minä sitten tiedän, kun minä olen nähnyt, että siinä on se 1 kertaa, onko se 2, niin mistä minä sen tiedän, että se on tähän? No siinä on myös sellaisia, että ne on eri kokoisia eri keittimille. Mutta ei meillä muuta tuolla varastosoukkaa kuin tätä 1 kertaa 4. Okei. Ja reunat pitää taittaa just niin kuin tässä ohjeessa. Täältä. Ei sieltä reunasta, vaan näistä, missä on tää katkoviiva. Ahaa. No tälleen. Joo. Tosi hienosti menee. Ihan niin kuin olisit tehnyt tota aina. No, tää on kyllä tällaista opettelua. Onko sillä väliä miten päin tää? Ei silloin muuta kuin, että se juuri niin päin. No niin. Joo. Ja sitten se porot laitetaan seuraavaksi. Onko täällä? Lukeeko siinä aina kahvia? No täällä aina lukee. Joo. Taas eri paikoissa voi olla erilaisia purkkeja. Joo. Meillä on tehty se tolle, että kaikki tietää, että se on nimenomaan kahvia siellä. Ja näitä oli, ootas me katson tää. Jos 8 keittää, niin se on 4. Joo. Tää on se mitta. Onko se mitta niinku täys vai miten se? Se on just silleen, että tasan niiden reunien kanssa. Oliko niitä 3 vai 4? 4 niitä piti olla. Alussa aina se on vähän silleen, että kun ei ole tottunut, niin sattuu noita virheitä. Kansi kiinni, ettei aromit karkaa. Ja sitten laitat sen suodattimen tähän paikalleen. Se näin vai? Se kahva yleensä otetaan sieltä itseäpäin. Vähän käännetään näin. Joo. Niin, sen saa sitten tosta. Joo. Ja sitten tässä on sellainen juttu, että jotkut vahingossa laittaa tätä tippalukkoa aina kiinni. Se pitää varmistaa aina, että tämä on yläasennossa. Mitä se sitä ei muista? No sitten ne tulee täältä suodattimesta yli. Et kannattaa varmaan nyt joku tekstillä laittaa sinne ylös, että ainakin ensimmäisiä kertoja kun keittää, ettei Niin, mene pöydälle. No sitten seuraavaksi pitäisi hakea vettä. Siellä täältä näet mitta-asteikosta, että 8 kupillista keitetään, niin siihen asti pitäisi laittaa vettä. No mikä hakemus? Onko täällä se vesipysymä? Se on tuolla, mistä se tulit silloin sisällekin tänne. Ja siinä ihan käytävän varressa on se vesipiste. Ai niin, tuolla. Ja siellä on erillinen kannu tähän kahvinkeittoon. Joo. Oletko se nyt tähän vai? Ei, kun sinne vesiastiin. Siihen kirkkaaseen. Eikö se täältä? Ai, no. Laita vaan enemmän. Katot sitä mitta-asteikkoa sieltä. Se näkyy myöskin sieltä muovin läpi sieltä toisella puolella. Ei tule liikaa. Vielä lisää. Oikein hieno, elä kauheinen. Ja sitten ne kannet paikalleen pyöreän suodattimen päälle ja suorakaiteen muotoinen vesiastia. Se näin. Näin se näin. Tää on se tuo. Onko tässä mitään yleensä, tuleeko näistä mitään toimintahäiriöitä tai silleen, pitäisikö niinku tietää jostain? Mikä se tyypillisin on, että jos se menee sitten se on toi tippalukko on kaikkein tyypillisin, että sitä käy pari kertaa viikossa, että se on
joku laittanut sen kiinni. Meneekö se sitten se koko prosessi piloille? Siitä tulee sellaista vähän erilaista kahvia juotavaksi, että ne porot on siellä kahvin joukossa ja se on oikeastaan aika innoittavaa. Joo, se kannattaa katsoa. Nyt sinun piti katsoa sitten, että se lämpölevy tai virrat on päällä ja lämpölevy on päällä, niin se valmis kahvi kestää lämpöisen. Joo, lähteekö se suoraan tästä? Joo. Siitä virtanappulasta, mikä on siellä Joo. niin kuin vasemmassa. Joo. Ettei nyt tapahdu mitään sitten. Ei tapahdu. Onko tää hyvin? Se pitäisi olla siellä valkealla puolella, kokonaan valkealla. Just noin. Mitäs jos se jää tuonne? No se lämmittää vähemmän. Hei, se lähti päälle. Hyvä. Hyvä, tämä oli ensimmäinen kerta tällaisen koneen. Joo. Hienosti tehty. Nyt katsotaan vielä. Tässä vaiheessa huomaa, että jos se tippalukko on kiinni, että täältä välistä ei näy sitä tippuvaa kahvia, niin silloin se tippalukko on jäänyt kiinni. Joo. Tosi hyvä. No, tää on tämmöistä opettelua. Ehkä tää tästä. Nyt vaikka tässä olisi vähän kiire jo meidän lähtee muihin töihin, mutta katsotaan, että tämä onnistuu ja juodaan kahvit ja lähdetään vasta sitten. Tää on kyllä ihan hyvä ilmapiiri ollut. Että on silleen saanut olla kahvitauollakin mukana. Ja se on tässä, me ollaan panostettu tähän opetukseen, opastukseen siinä, että sillä säästetään näitä raaka-aineita ja saadaan tehoja lisää, kun ei tarvitse tehdä moneen kertaan samoja asioita. Mistä tämä nyt yleensä hankitte sen raaka-aineet? Meillä toi varasto huolehtii tämän kahvin aina sinne. Tuo varastokaappiin, mikä oli tuossa käytävällä. Joo. Katsotaan se, kun lähdetään tästä. Joo, että siihen ei tarvitse itse puuttua. Ei. Joo. Okei. Hyvä juttu.